Kajani. This is my hometown. This is where I've grown up. So, this was my first school, which is now shut down because they are trying to move children to bigger schools. Like this one. This is where I did my high school. In Kajani, there are a lot of activities to do, according to the town's homepage, where it says you can fish, pick up berries, play football, and if this is not enough, you can drive half an hour to Vuokatti, where there's more sports activities to do. But the main thing what people do in Kajani is to drink. And in Kajani, we drink a lot. So I'm walking to this housewarming party right now, and I'm already having my first drink because everybody is there. So I have to get drunk before I get in. Let's go see what's going on inside. Vodka. Hyvää päivää. Mutta mitä jätkä on tekemässä täällä? Suomi viinaa juomassa ihan tämmössä niinku perinteisen lauantai-iltaan Kajaanissa. Ryypätäänkö Kajaanissa paljon? Ryypätäänkö Kajaanissa? Ryypätään aika paljon. Pakkohan se on niinku juua. Ja koska niinku ihan ei oo tekemistä oikeesti. Pieni kaupunki, ei oo aktiviteetteja muuta kuin oikeastaan mä viinajuontien baareissa juoksen. Miksi täällä siis juodaan? Järkevimmät lähtee pois ja ei ajaudu alkoholin piiriin. Mutta ne, jotka jää tänne näin, niin se on helppo pakokeino omaa arkea ja omaa vapaa-aikaa kohtaan. Kun ei mitään muuta tekemistä, niin on helppo tekoisuus kokoontua ja ryhtyä. Kyllä. Olla yhdessä yksin, turpa kiinni. Ihmisiä, jotka on niinku masentunut ja ylipäätään ei ole mitään muuta tekemistä. No mä en oikeastaan tiedä. Varmaan se on niinku alkoholiriippuvuuden takia ja typeryyden takia, en mä tiedä. Kesällä on niinku lämmintä, aurinko paistaa. Houkuttelee juomaan paljon. Tämmönen syyspimeys, niin se masentaa ihmisiä paljon. Ei oo kauheasti muuta tekemistä. Niinku... So it seems like in Kajaani, drinking is about escaping the reality, having good times with friends and being social. Tommy, why did you drink yourself under the table? Oh, thank you very much. Too little viina. Very nice juice. Also, the long winters takes a toll on people. But after the dark and cold times, the summer comes. Everything blossoms. This circle of four seasons is affecting our moods a lot, but at the same time the constant change in the weather gives Kajaani its magic. There's always something to look and wait for. Oh! The thing why I wanted to make this film is that this is my hometown, the place where I was born and where I'm from. These are my roots, which influence all the decisions in my life, as it does for many others. Everyone is from somewhere, and I just wanted to share a story of my hometown. A place that's always in my heart, wherever I go, wherever I live. This is my city, my hometown. Hei vittu, kylmä.